Heipä hei, mä oon Hilja ja mä puhun teille Protusta. Eli tosiaan itse olen käynyt myös Protun. Ja mä kävin sen vuosi sitten, tai vähän yli vuosi sitten, 2016 kesällä. Mä olin vielä teatteriprotulla, eli erikoisleirillä. Protulla parasta on se, että niinku, Protulla ei anneta valmiita vastauksia, vaan se niinku, enemmänkin niinku, haastaa sut siihen niinku, omaehtoiseen ajatteluun. Et, Protulla on just se, että niinku sun niinku oma maailmankuva ja minäkuva ja kaikki vaan niinku laajentuu silleen niinku oikeesti näin paljon. Et mä muistan, mä olin sen viikon jälkeen silleen, että okei, nyt mä oon kyllä ihan sikka fiksu. Tai silleen, okei, niin tietenkään ettekö ei mikään näin vaan napsaudu. Mutta tietenkö se viikko, se heitti tosi paljon silleen ajatuksia, mitkä muihin sulla koko sen viikon. Sillä oli hienoja keskustelua niiden ihmisten kanssa siellä. Ja sitten vielä sen viikon jälkeenkin sulla jäi muihin tänne ne ajatukset. Ja sitten se niinku sit tavallaan ehkä tässä niinku vuoden varrella just on saanut tavallaan niihinkin vastauksiin. Ja ehkä en ole saanutkaan vielä kaikkia vastauksia, mutta ehkä tuun niitä saamaan. Ja jos näistä keskusteluista, niin mun mielestä parasta on se, että Protulla tulee aina kuunnellutuksi ja hyväksytyksi. Että ei ole olemassa mitään oikeaa ja väärää mielipidettä. Että aina niinku kuunnellaan, mitä mieltä sä oot. Kun kuuntelee muiden mielipiteet, niin niistä oppii tosi paljon ja muut oppii tosi paljon sun mielipiteistä. Eli Protulla silleen on aika tärkeet keskustella. Esimerkiksi kun Protullakin on niinku joka päivä niinku sit aina sauna, et välillä on työteen siellä, välillä voi työhjäksiä ja sit on niinku sauna ja näin, niin yhteyssään ei oo pakallinen. Vaikka siitäkin on paljon juttuja, mutta yhteyssään ei oo pakallinen. Sun ei pakko ehkä välttämättä ollenkaan mennä saunaan tai näin. Suositellaan tietty peseytyy, mut niinku et just siitä, että mitään ei oo oikeesti niinku pakko ja näin. Ja sitten koska Protulla on näitä terveleikkejä, että on esimerkiksi rakkauden pikajuna, sitten niin kuin harrastetaan maahautumista, eli niin kuin maataan niin kuin toisen mahan päälle ja sitten silleen, että kaikki makaa toisten mahan päälle ja näin. Sitten saa niin kuin kysyä, että saa me hipsuttaa sun päätä ja näin. Sä voit sanoa siihenkin silleen ei. Tai sun ei pakko osallistua koko maahautumiseen, jos et halua, koska kaikki on vapaaehtoista. Ja se on ihan pesti. Mutta oikeastaan maahautuminen oli mun mielestä varmaan parasta Protulla ikinä. Se oli jotenkin tosi rentouttavaa. Mutta joo. Sen lisäksi vielä Protulla on tosi hyvää ruokaa. Meillä oli ainakin ja meillä oli tosi kivoja kokkeja. Ja tosi paljon oli silleen, että just tosi paljon niinku vegaanisia tai näin, koska tosi moni meiltäkin oli kasvissyöjä esimerkiksi. Niin mun mielestä oli tosi kiva, että siinäkin mielessä kuunneltiin meidän tarpeita. Oli tosi ihana kokemus ja mun mielestä jokaisen ihmisen niinku pitäisi kokea se kokemus, että kaikkien pitäisi käydä enemmän tai myöhemmin Protulla, tai se on vaan mun mielipide. Mutta näin. Koska se avastaisi paljon niin kuin maailmankuvaa ja näin sai ihan ihmisiä ympärille. Mä tapaan vieläkin mun Protukavereita ja ne on tosi ihania ja korvaamattomia tyyppejä. Sitten Protus saa vielä tällaisen kaulakorun. Siinä on tommonen, mikä tää on, joku sipuli. Tolleen. Tarkennakko. Ja sen lisäksi itse asiassa niin Protulla on vielä joka kesä semmonen puistotapahtuma, Puistis, missä mä en ollut viime kesänä, mä olin tänä kesänä. Ja sit siellä pääsee tapaan muita Protuja. Porto on semmonen tosi yhteisöllinen juttu. Niin mun mielestä on sitten ihan silleen, että pystyy sitä ainakaan niitä protokokemuksia muiden protyyppien kanssa, koska muut protyypit on tosi ihan kiva.